Kun hakemuksesi varhaiskasvatukseen on käsitelty, saat päätöksen postitse ja eVaka-järjestelmään. Voit vahvistaa tai hylätä paikan evakassa. Klikkaa hakemuksen tilan alta kohtaa siirry vahvistamaan. Voit tarkastella päätöstä ja ladata sen itsellesi PDF-muodossa. Paikan vastaanottamista voi tarvittaessa lykätä kahdella viikolla. Valitse, otatko paikan vastaan vai hylkäätkö sen. Klikkaa lopuksi Lähetä vastauspäätökseen. Saat lopuksi vahvistuksen päätöksestä.